Hei, olet saanut kutsun työvoimatutkimuksen haastatteluun. Toivoisimme, että kerrot meille, mitä teet. Käytkö työssä, etsitkö työtä vai teetkö jotain muuta, kuten opiskelet, hoidat lapsia tai olet eläkkeellä. Toivomme, että löydät aikaa noin 5 minuuttia ja autat meitä tekemään työmarkkinoita kuvaavia tilastoja. Nyt sinulla on mahdollisuus vastata verkossa. Huolehdimme tietosuojastasi lain edellyttämällä tavalla. Jos et halua tai voi vastata verkossa, soitamme sinulle. Työttömyys- ja työllisyysluvut ovat tärkeitä yhteiskunnan tilaa kuvaavia mittareita. Nopean aikavälin työllisyystietoja ei saada muuta kautta kuin kysymällä henkilöiltä itseltään. Mitä useampi otokseen valittu vastaa, sitä luotettavampaa tieto on. Vastaathan.